Tervehdys! Nyt on syyskuun loppupuoli. Lähdettiin Veikan kanssa järvelle. Nyt olisi savukalaa keitto mielessä. Toivottavasti saalista tulee. Haukihan on tähän aikaan vuodesta syönnillään ja hyvää makuusta vieläpä. Ei muuta kuin soutamalla vaan. Moottori on jo talviteloilla, niin soutamalla liikutaan ja makkarat tuossa matkalla paistetaan. Ja sitten jos saalista tulee, niin katsotaan miten se savukalakeitto saadaan aikaan. Jos saalista ei tule, niin sitten minä katson, että jos kaupassa olisi edullista kirjolohta, tehdään siitä. Ja nyt on tarkoitus tehdä se keitto itse kokonaan, eli katsotaan se kalaliemen valmistus samalla, että miten helppoa se on. Jes, mutta nyt lähdetään liikkeelle ja katsotaan saadaanko kalaa. Pieni hauki, pieni hauki. Mutta jotain sentään. Tietää, että on liikkeellä. Kyllä me voitais melkein tästä tehdä, jos mä tän ylös saan. Tää on ihan otti kokonaan. Vajaa kiloon. Just hyvä ruokakala. Tulihan se sieltä. Semmonen hauki. Otetaan siltä henki pois ja lasketaan veret ja siivotaan tuolla saaressa sitten. Eli savukalakeitto hauesta on nyt varmistunut. No niin, nyt on toinen hauki jo kiinni. Joo, tämä on ihan pieni. Tämä joutaa kyllä vapauteen. Aika kovasti pisti hanttiin, vaikka näin pieni on. Katsotaanpa saadaanko se nätisti tästä irti. Nyt on kylmät veet, eli kala ei niin herkästi säikähä tätä vapautusta. Kesällähän mä jätin kalastamatta ihan sen takia, kun oli niin lämpöiset veet. Semmonen pieni hauki. Lasketaan se takaisin vapaaksi. Mäpäs voisin pitää pienen paussin, niin saa tuo poika välillä ottaa saalista. Menee kalastusintoko, jos ei kalaa tuu. Joo, me pysähytään tuossa rannassa. Minä siivoon tuon kalaa ja pistän kylmälaukkuun. Säilyy laatu hyvänä. Sitten lähdetään jatkamaan tästä sinne Majasaaren kärkeä kohti. Siellä on nuotiopaikka, niin jos siinä tulettekin. Saa Veikka kokeilla sitä pinin syttökennoa, että onnistuuko nuotion teko lapselta pinin syttökennolla. Luulisin, että hyvin onnistuu. Terve. Terve! Semmonenko sieltä? Semmonen sieltä nousi. Paljonko tuossa on painoa? Eihän tuossa 600-700 Aha, just. Keittokalaa kuitenkin. Uistimella. Joo, tuolta Kaislikon juuresta. Joo. Täytyy vielä, jos poika saisi. Hieno homma. Kyllä. Näin se antaa luonto. Joo, näin on. Nyt on kolmas kalaa ja tääkin on pieni ja tulee oikein salaatin kanssa. Joo, se pääsi sinne. Pieni oli. Veikalla meni siimat sotkuun tossa pariin kertaa ja mä jouduin sitä vähän lyhentämään. Ja nyt on sitten niin vähän siimaa, että sillä on mahoton kalastaa. Niin Veikka saa minun virvelillä kalastaa. Me lähdetään vetämään uistinta tästä Team Esko kiinni ja katsotaan olisiko tässä ahventa tai haukea. Nyt kohti Majasaarta ja me tehdään tuleet Veikan kanssa siellä ja paistetaan makkaraa. Katsotaan tuleeko tästä matkalta kalaa. No nyt se on Veikalla kalaa kiinni ja Veikka tuumas, että nyt on iso. Onko lohikalaa ihan? Voi vaikka olla, nyt on niin syksy. Jää vaan vapaa ylä. No on se hyvä, että ei Veikalla mennyt munat pataan. Ja pian nyt sitten kiinni, se on mun kallis virveli. Onko iso? No nyt on ainakin voimaa kalalla, kun vie terhiä perässä. Sano sit, jos tuntuu, että se on liian iso. 3 kilon hauki suunnilleen. Joo, vähän Tää onkin Veikan isoin hauki, mitä se on koskaan saanut.
Semmonen. Ihan kunnon jötkylä. Otetaan ihan pihit. Nyt on tosi nätisti kiinni. Tämä lähtee kyllä liukkaasti tästä sitten Semmonen hauki. Iso suu, mutta nyt lasketaan tämä vapaaksi. Noniin, pistetään vähän tulipuita, niin Veikka pääsee sytyttelemään nuotioon. Katsotaan onnistuuko pini syttökello. Noniin, asettelehan poika puut haluamallasi tavalla. Katsotaan, saatko sä syttymään. Sitten vaan voit sytyttää. Varo, ettei sitten paita syty palaamaan, kun se on tuossa lees. Sulla palaa kohta käsi. Ai saakeli. No kuule, siinä lähti kiehine. No nyt oli erikoinen tapa sytyttää pini syttökännolla, kun Veikka sytytti kiehisen vahingossa ensin, mutta hyvä suoritus silti. Laitahan lisää puita siihen, katon. Täällä on näitä halottuja. Siihen tuli parvi hömötiaisia. Joo, hömötiaisia. Kyllä siinä tulee. Veikalla oli vähän erilainen lähestymistapa tähän pinin syttökennoon, kun se sytytti tosiaan kiehisen ensin, mutta onnistunut suoritus joka tapauksessa. No niin poika, otetaan makkaraa. Olepa hyvä. Kiitos. Ai saakeli. Onko kuuma? Joo. Otatko sinappia? Otan. Keli on lämpöisempi kuin arvasinkaan. Ei olisi tarvinnut edes sarka-anorakkia olla. Aurinko lämmittää vielä tosi mukavasti. Mutta me syödään tässä makkarat. Sammutellaan nuotio ja sitten souvetaan kotia ja katsotaanpa seuraavaksi se kalakeitto. Eli mitenkä kalakeitto tehdään, jos haluaa tehdä sen vähän niin kuin täysin itse. Mennään kotikeittiöön seuraavaksi. No niin, eli kalalla on käyty. Kala on tuolla jääkaapissa suolestettuna. Nyt vielä pistän fileeksi kalaa. Otan siitä ruodon talteen ja keitän siitä ruodosta ja päästä kalaliemen sitten keittoon varten. Ja fileet sitten savustan kevyesti. Mulla on tuossa sähkösavustin tuossa pihalla. Niin sillä kevyt savu siihen ja suola veessä sitten suolaan sen, eli en suolaa ennen savustusta, ettei ruostu puhki tuo savusti. Mutta ruvetaanpa fileeraamaan kalaa ja laitetaan sitten savustumaan ja sen jälkeen pilkotaan perunat ynnä muut. Jes, näin toimitaan. Elikkäs nämä laitetaan tuohon liemiaineeksi ja nahkoja en nyt liemeen laita enkä tuohon pyrstyä. Noin. Siihen vaan laitetaan vaikka 8 desiä vettä. Ja mä laitan sipulin kuoret siihen kanssa. Ne ruskeat kuoret, mitkä jää vähän niinku yli, niin pistän tuohon liemeen ja semmonen tunti keitetään. Sillä väliin voin savustaa sen kalan ja tietysti nämä kylkiruodot kanssa otan tuohon liemeen. Näin edetään. Ruodottomat haukipileet siinä, eli anopin palatkin heitin tuonne liemikattilaa. Kaikki ruodot, mitä sitä irtos, kylkiruodot ynnä muut ja kaikki niin kuin jätepalat tavallaan, niin saadaan niistä hyötykäyttöä. Nyt liemi saa kiehua tunni. Sitten siivilöin siitä kalan päät ja ruodot pois ja sitten siihen pistän perunat ja porkkanat ja sipulia ynnä muuta. Nyt vähän siistin keittiöön ja savustan nämä kalat. Eli kevyt savustus 20 minuuttia suunnilleen miedolla lämmöllä. Ja sitten suolaveteen, 10% suolaveteen upotan, niin ne saa siitä sen suolasuutensa. Toimitaanpa näin. Kalat on savustumassa. Liemi tekeytyy. Minä kuorin nuo
porkkanat sinne. Laitoin ne porkkanankuoret sinne liemeen. Nehän on hyötykäyttöön, tulee siinä. Antaa makua liemelle. Siellä on myös sipulinkuoret ja ne kalaperkeet. Tässä on savukala. Otetaan ja pistetään tonne suolaveteen. Muutaman minuutin saa olla tässä. On tosiaan aika vahva suolaliuos, 10-prosenttinen. Ei tarvi kauan olla. Nyt liemi on kiehunut minusta kylliksi ja otin hauenpalat suolaveestä pois. Ne on tuolla jääkaapissa. Nyt siivilöijän liemi ja ruvetaan keittämään noita porkkanoita, perunoita, sipulia ja yhden chilipisten kanssa siihen sekaan. Vähän antamaan pientä. No, ei se nyt anna tulisuutta, mutta chilisyyttä kuitenkin. Jes, siinä on lävikko ja siihen kaetaan liemi. Täältä tulee herkkuliemi. Veikka tossa kävi kauhulla kahtelemassa, kun täällä on hauehampaita ja silimiä ja vaikka mitään. Mutta niistä se makuu vaan irtoaa. Keitto on nyt valmista. Todella hyvän makuinen liemi tuli. Mutta maistetaanpas kokonaisuutta, että minkälaista on. Hyvän näköistä on, eli laitoin tähän vielä kermaa, sulatejuustoa, suolaa, maustoin sen sopivaksi. On tosiaan hyvä. Ja savuhauki tähän, niin ai että. Tämmönen keitto tällä kertaa. Suosittelen kokeilemaan, kun hauenkin saat. Ja tän voi tietysti tehdä mistä vaan kalasta. Ahvenet sopii ihan yhtä hyvin tähän keittoliemiksi. Niin tässä on se hyvä puoli, että kun saat kalaan, niin se kaikki hukkapala, mitä sitä tulee, selkäranka ja pää ja ruotokohat, niin ne voi käyttää tähän liemeen. Saa erinomaisen kalakeiton. Hauestakin. Mutta minäpäs kutsun loppuperheenkin maistamaan. Heitä nyt en tässä haastattele. Uskon, että maistuu myös heille. Mutta kokeile ihmeessä haukikeittoa. Tässä kaikki tällä kertaa. Katsotaanhan seuraavassa videossa. Moro!